11. Vasen 102. Nyppy oikee. Ja nyppy vasen loiva aukee pitkä yli 8. Pikkunyppy 8. Oikee eri lyhyt 8. Nyppy häilyvä 4 snadi oikee mahdas. 4. Vasen eri yli 120. Nyppy 5. Nypyltä vasen eri 6. Nyppy putoo ja oikee helppo aukee yli hyppää. Huomio 100. Nyppy notko. 5 oikee miinus. Jatkaa yli. 5. Vasen M pitkä. Kirraa 7. Nyppy odota. Vasen plus. 120. Nyppy vasemmalta 4. Nypyltä oikee loiva 8. Vasen plus. Jatkaa yli 250. Nyppy vasemmalta 140. Pitkä nyppy. 5 oikee eri lyhyt. 150. Huomio nyppy 2 vasen K. Kirraa tosi kapee. 4. Snadi oikee M yli. 3. Nyppy 120. Vasen tiukka aukee heti. Loiva pitkä. 100. Pitkä nyppy 7. Odota oikee K pitkä. Jatkaa yli. Kirraa 5. Nyppy 4. Nyppy 100. Vasemmalle 3. Vasen loiva kapee. 120. Nyppy 140. Vasen M lyhyt kapee. 120. Oikeelle 4. Oikee eri yli 6. Odota vasen pitkä aukee. Ja nyppy 150. Hyppy 8. Huomio nyppy oikee loiva aukee yli. Ja tupla nyppy alas. 5 vasta lopussa vasen miinus. 2. Oikee tiukka. 8. Odota oikein kääntää yli ahdas 122. Nyppy vasen täys miinus 6. Oikee täys yli 100. Nyppy oikein tiukka kapee. 3. Vasen M jatkaa yli 6. Oikee K. 4 nypyltä odota vasen K. Ja pikkunyppy 3. Nypyltä oikee M pitkä aukee. 4. Nypyltä vasen plus 6. Vasen plus 3. Oikee eri kirraa plus yli pysy ahdas. 6. Vasen K pitkä yli 3. Nypyltä odota oikee K ahdas. 8. Vasen eri jatkaa yli 4. Nyppy oikee loiva 4. Vaara nypyltä vasen K lyhyt kapee 4. Nyppy ja vasen M pitkä. Kirraa miinus yli. 3. Odota. Oikee M lyhyt. 8. Nypyltä vasen loiva 7. Nyppy vasen loiva pitkä. Kirraa yli ahdas. 4. Nyppy oikee plus. Jatkaa 4. Nyppy oikee K. Jatkaa. M lyhyt yli 5. Oikee M lyhyt ahdas 4. Nyppy snadi. Vasen K. 6. Oikee helppo yli. Heti vasen eri jatkaa. Huomio 7. Odota nyppy vasen M kirraa ahdas 4. Oikee plus. Vasemmalle 5 nypyltä vasen loiva. 6. Oikee K pitkä. 150. Nyppy alussa. Vasen M 6. Oikee plus. 220.
Nypyltä oikee plus tosi ahdas 4. Eli nypyltä oikee plus tosi ahdas 4 vasen eri pitkä jatkaa yli 2 6. Oikee eri lyhyt 8. Vasen täys pitkä yli ja nyppy 7. Vasen eri kääntää yli 7. Nyppy oikee K kirraa M lyhyt. 7. Nypyltä odota snadi vasen K tosi kapea heti nyppy oikee K 8. Odotan nypyltä. Vasen plus jatkaa yli 5. Vasen plus aukee eri pitkä kirraa ahdas yli. Ja nyppy 7. Oikee helppo pitkä kirraa plus pitkä yli ahdas 100. Huomio. Nyppy oikeelle 100. Vasen ysiristeys isolle. 300. Vasen täys, pirun pitkä. 400. Oikee täys yli 200. Nyppy häilyvä 300. Pitkä nyppy 220. Oikee K. Aukee heti. Pitkä. 8. Nyppy 180. Nyppy 120. Oikee tosi hidas risteys. Aukee. 4. Vasen helppo. 8. Vasen loiva, pirun pitkä. 4. Oikee tiukka ahdas. Eli oikee tiukka ahdas. Ja vasen K, pitkä kirraa 3. Oikee K, aukee heti. Pitkä. Jatkaa. Nyppy oikee K, pitkä. 3. Vasen helppo. 100. Vasen helppo yli pysy 5. Alussa oikee plus 182. Oikee helppo 180. Oikee helppo yli pysy ahdas 4. Vasen täys lyhyt 200. Vasemmalle 4. Vasen loiva ahdas. Jatkaa eri pitkä. 5. Oikee tiukka lyhyt ahdas. Eli oikee tiukka lyhyt ahdas 71. Nyppy oikee helppo pirun pitkä kirraa heti. Nyppy vasen M 7. Oikee eri 200. Nyppy häilyvä 220. Oikee helppo pitkä. Huomio 120. Vasemmalle 120. Vasen nopea risteys. Ja oikee plus 3. Vasen loiva pitkä kirraa 8. Vasen 2, oikee K lyhyt 4. Vasemmalle plus 107, vasen tiukka 5. Nyppy vasen 4. Nypyltä alussa oikee loiva 7. Oikee tiukka 6. Huomio. Oikee helppo yli. Eli huomio oikee helppo yli 100. Nypyltä vasen tiukka 8. Oikee loiva lyhyt 8. Oikee loiva lyhyt yli jatkaa. Helppo pitkä kirras snadi loiva. 402. Oikein helppo yli 200. Pitkä nyppy. 420. Vasen täys miinus 100.
Vasen eri yli ahdas 120. Hyppy täys 100. Tuplanyppy täys 120. Pikkunyppy 180. Hyppy 8. Nyppy 4. Vasen eri lyhyt yli heittää kapee 8. Nyppy 102. Nyppy vasen täys miinus 140 oikee 9. Risteys. Ahdas 8. Alussa oikee M 7. Oikee plus jatkaa yli 8. Nyppy oikealta 3, vasen eri aukee. Ja nyppy 4. Pikkunyppy oikee plus 6. Vasen plus kapea yli 8. Huomio odota vasemmalle loivana 8, vasen M lyhyt. Jatkaa loiva 6. Oikee K aukee, jatkaa 5. Oikee eri 8. Nyppy ja oikee M jatkaa loiva lyhyt ahdas 2. Vasen K kirraa tosi kapea 61. Vasemmalle 3, vasen K kirraa sumppu. Oikee 4 lopussa. Vasen K 6. Vasen täys miinus yli 150. Nyppy häilyvä ja nyppy vasemmalle 5, vasen K kirraa kapea silta 6. Nyppy oikee eri ja nyppy 8. Oikee helppo lyhyt yli 5. Vasen loiva kirraa yli 8. Huomio nyppy häilyvä oikealle 4, oikee tiukka yli 100. Vasen K lyhyt 6. Oikealle 4. Nyppy oikee plus 8. Oikee helppo kirraa. Jatkaa 4 oikee plus lyhyt. Pysy sumppu, vasen loiva kirraa yli 6. Vasen heti oikee tiukka 5. Vasen M pitkä. Aukee pitkä 8. Oikee K aukee pitkä 101. Nyppy häilyvä oikee täys 8. Oikee K. Huomio 4. Vasen M kirraa miinus 8. Oikee miinus ahdas. Ja snadi vasen K. Ja oikee miinus kirraa. Ja vasen tiukka kirraa miinus ahdas. Heti oikee loiva 6. Oikee K aukee 5. Vasen hidas risteys isolle 140. Oikee täys 250. Vasen täys 120. Pitkä nyppy häilyvä 7, odota oikee eri kirraa 150. Vasen eri lyhyt ahdas 7. Nyppy 5. Nyppy 150. Vasen plus kirraa ahdas 4. Oikee plus kirraa yli 180. Oikee loiva kääntää ahdas 6. Vasen helppo yli 100. Vasen helppo 200. Nyppy oikee täys 100. Nyppy ja vasen helppo lyhyt 120. Hyppy 100. Odota snadi oikee loiva paha sumppu 100. Nyppy häilyvä 4 oikee plus lyhyt. Pysy heti nyppy vasen eri pitkä 140. Snadi oikee plus risteys kapee 5. Huomio nyppy vasen loiva jatkaa yli kirraa 5. Snadi, odota snadi vasen tiukka heti oikein miinus risteys 120.
Vasen täys pitkä. 8. Vasen eri pysy 4, oikea plus kirra ahdas 5. Vasen loiva, aukee pitkä. Ja nyppy 3, oikee helppo. Eli nyppy 3 oikee helppo, 202. Nyppy 250. Nyppy 100. Nyppy 2 oikee helppo, lyhyt ahdas 5. Odotan nyppy vasen helppo, huomio 100. Nyppy 8, siltarytky. Oikee helppo, lyhyt. Heittää 3 vasen M lyhyt. 6. Vasen miinus lyhyt. 5. Oikee plus lyhyt. Sumppu jatkaa nyppysnadi oikee K8. Vasen loiva lyhyt. Ja nyppy oikee loiva kääntää ahdas 5. Nyppy oikee eri kirraa yli jatkaa 5. Oikee eri pitkän pitkä kirraa nyppy plus. Ja nyppy alas 100 vasen miinus risteys. 200. Vasen täys. 8. Nyppy 200. Oikein helppo pitkä kirraa. 7. Vasen helppo jatkaa yli 100. Nyppy häilyvä 7. Nyppy oikee täys 300. No yritettiin. Maali. Olikin lyöntiä, oli vähän liikaa ehkä. en tiedä. Nastat hävis kaikki edestä. Joo. Kaikki nastat. Kiitos. Kiitos, oli kiva. Oli.